Terve vaan kaikille. Mä oon Teemu Kantonen ja olin Tero Turusen Unique Physique Coachin valmennusjaksolla reilun vuoden verran. Valmennus alkoi helmikuussa 2025 ja virallisesti loppui kesäkuun 27.2026. Eli siinä on ihan hyvä pätkä ollut. Katsotaan vähän, että mitä siellä sitten oikeastaan tapahtuu. Sitten tultiin vähän treenijuttuja kattelemaan. Nyt se on oikein taka-olkapää jumissa, mutta katsotaan mitä tulee. Hyvin meni eilen ja odottavat fiilikset sen suhteen, että miehessä on potentiaalia. Treenitausta on kuitenkin vuosia, niin se myöskin huomautuksesta. Ei tarvinnut isoja fiksauksia, pieniä viilauksia liikkeisiin. Vasta uko irti ja syömään, niin kehitystä tuli. Nyt tuli eka treeni Teron kanssa ja katsottiin vähän liikkeitä läpi ja ne meni ihan hyvin. Tosiaan helmikuun puolessa välissä aloitettiin ja nyt ollaan maaliskuun loppupuolella. Ihan hyvin on lähtenyt treenit liikkeelle. Mulla on sitä nyt aikaisemminkin treenattu, mutta ainahan se tulee tuommoinen pysyvä ruokavalio ja säännöllisempi treeni, niin kyllä se aina tuntuu vähän erilaiselta. Viikko 3-5 ja lauantai-päivä. Edellistä päivitystä taitaa olla jo puolisen vuotta. Oikeastaan syy, miksi en ole ajatellut päivitellä tiheemmin, niin on se, että mitään ei sinällään oikeastaan tapahdu. Tää on aika tylsää hommaa, kun miettii tarkemmin. Paino on pudonnut noin varmaan 7 kiloa. Rasva on pudonnut hyvin, lihas näkyy paremmin, mihin oikeastaan pyrittiinkin. Kuitenkin ruokatottumukset ja alkoholin kulutus ja herkkujen syönti niin on vähentynyt huomattavasti. Ja nyt huomaa lähinnä, että morkkis tulee siitä, jos ei pääse yhtään liikkumaan. Niin siinä mennään ihan kyllä oikeaan suuntaan. Ei haittaa yhtään. Ehkä se mikä harmittaa, niin se oli ehkä noin viikon 17 kohdalla, että silloin vasta tuli tavallaan se oikea motivaatio niin kuin vähän muuttaa juttuja, mutta juoksemisesta en tykännyt niin kuin lähes yhtään ennen kuin tän aloitin, mutta nyt menee kyllä se 3 kertaa viikkoa kardio, eniten juoksua. Muutaman kerran on ehkä jotain cross-traineria, mutta ei siitä saa juokseminen siitä saa irti vähän enemmän. Se tuntuu ainakin siltä, mikä on positiivinen yllätys. En ole näin paljon juossut sitten varmaan ikinä. Siis täytyy tarkentaa, että mä kyllä edelleen syön herkkuja ja pizzaa ja hampurilaista ja juon olutta. Mä säilytän nyt sen balanssin entistä paremmin näiden asioiden tiimoilla. Mä siis teen paljon reissutyötä, niin sillä täytyy aina sitten valita ne vaihtoehdot vähän niin kuin periaatteella, että huonosta vaihtoehdosta vähiten huonoin, niin sitten vaan oppia elämään sen kanssa, että vähän tiedostaa, että mitä tekee. Se on myös tavallaan hyvä, että on koko ajan velvollinen ilmoittamaan eteenpäin siitä, mitä on tehnyt, miten on syönyt, miten treenit on mennyt, minkälainen olotila on. Niin se vähän pakottaa itsensäkin olemaan vähän kunnollisempi ihminen. Selkäranka ei niin helposti murku, tietää, että se informaatio menee eteenpäin. Oma tunto pysyy sitten mahdollisimman puhtaan. Joo, tässä on ollut nyt melkein parin, tai itse asiassa onkin ollut parin viikon taukotreenistä, kun on ollut vähän kipeänä. Niin vähän nyt takkua tuo. Nyt kävin ensimmäistä kertaa pari viikkoon treenaamassa, kun on ollut vähän räkätauti. Kyllä se nyt ihan hyvin meni, mutta vähän harmittaa, kun ei ole päässyt säännöllisesti. Ei oikein maltaisi olla poissakaan, mutta kun pakko on melkein olla, että vähän keho kerkee levätä. Vielä olisi muutama kuukausi jäljellä ja katsotaan milloin seuraavaa päivitystä. Ylihuomenna on jouluaatto. En ole varmaan vuotta vaihtanut näin hyvillä fiiliksillä niin moniin vuosia, että henkisesti ja psyykkisesti, fyysisesti kaikkialla on tullut parannusta tämän vuoden aikana, että siitä on tosi tyytyväinen. Yritetään jouluaikaa vähän syödä rennommin ja katsoa, että minkälainen se olo on. Treenata yritän kyllä ihan samalla lailla ja kardio tehdä.
Nyt on joulupäivä ja pitää vähän kinkkua sulatella, niin käytin tässä vähän kävelyllä ja vedän vielä pienen ringin tuolla takana, niin jos se vähän sit sulaisi ja sais vähän lisää mahutettua. No niin, tuli juostua vähän reilu tuntia. Ensimmäinen 10 varmaan mitä ikinä on juossut. Kinkku on varmaan sen verran sulanut, että voi mennä syömään lisää. Jos joku olisi sanonut, että ensi vuoden joulupäivänä juokset 10 tossa, niin en olisi ehkä uskonut ihan heti. Tuolla on Triplan kuntosalilla, tai tässä hotellin kuntosalilla, ja tää on ihan ok sali. Oikeastaan löytyy kaikki melkein mitä tarvii. Käytiin pieni aamukävely tossa ja katsotaan, että josko vielä illalla kävisi juoksemassa tai vaihtoehto sitten loppuviikkoon siirretään vähän juoksuja. Mut joo, taitaa olla noin kuukausi valmennusta vielä jäljellä, jos olen laskenut ihan oikein. Vyötärältä on lähtenyt joku 20 senttiä, ehkä paino on mennyt vähän alaspäin. Ihan hyvin siltä osin. Sitten alkoi 16.3. oli dieettikausi. Se kesti sen noin 3 kuukautta. Ja dieetin aikana oli oikeastaan aika jännä, että ruokaa kun söi vähemmän, niin se myöskin keho sopeutui siihen silleen suht nopeasti, mutta kyllä tuntui alussa, että ihan jatkuvasti oli nälkä. Että kyllä ne kilokalorit kun vähenee, niin kyllä siinä tuntuu sitten erilaiselta salitreenin osalta myös. Puolen vuoden pätkä, missä mä en kuvannut melkein mitään. Ei oikein tapahdu mitään. Sama oli tässä dieetin kanssa. Syötiin vähän, treenattiin, juostiin. Siinäpä se oikeastaan oli. Katsottiin, että mitä kehossa tapahtuu. Sunnuntai-päivä oli vähän semmonen, että silloin sai syödä vähän enemmän. Että varmaan oli vajaa 5000 kilokaloria, että sai syödä ihan pullaa ja hampurilaista. Ja kana ja riisiä toki meni silloinkin vähän enemmän. Joo, tosiaan ruoastahan mä en ole hirveästi teille puhunut mitään, mutta pääasiassa se on vähän rasvasta kanaa ja raijuustoa ja kaurapuuroa ja sen sellaista, että niissä nyt ei ole mitään ihmeellistä. Banaania, omenaa ja mandariinia, appelsiinia ja tämmöistä pientä. Valmennushan loppui siis jo pari viikkoa sitten, mutta mä ajattelin, että mä summaan vähän yhteen tuossa seuraavassa klipissä, että mitä oikein on tapahtunut ja miltä se on sitten tuntunut ja millä fiiliksillä olin. Katsotaan vähän ennen ja jälkeen kuvat ja vertaillaan niitä. Ehkä pieni pyörähdysvideollakin onnistuu. Samat tavat pyrin pitämään pari viikkoa, ollut vähän nyt sekalaista ruoan kanssa, mutta kyllä se paino on edelleen itse asiassa on tippumaan päin, että ei ole silleen mitään katastrofaalista tapahtunut. Just kävin kaupassa ja siellä on kanaa ja sen sellaista tulee kauppapussissa. Mut joo, katsotaan vähän seuraavassa pätkässä, että mitä nyt oikeastaan on tapahtunut ja summataan tää 1,5 vuoden matka siihen. Tavat pyrin pitämään samanlaisena ja kyllä tästä sai semmosen, niin kuin oikeastaan toivonkin, se oli se päällimmäinen ajatus, että sais sen rutiinin kuntoon. Niin kuin jopa loppuelämää varten, että kyllä nyt niin kuin sanoin tuolla, niin morkkis tulee siitä, että ei pääse liikkumaan joku päivä. Että pakko on niin kuin vähän jotain tehdä. Mä katson täältä alkupainon ja loppupainon ja vyötärön ympäryksen, mitä se oli alussa ja vyötärön ympäryksen, mitä se oli lopussa. Niin siitäpä te saatte ihan hyvin kiinni kyllä, että mitä on tapahtunut. Viikko 1, 24. helmikuuta 2025. Viikon painokeskiarvo oli 94,9. Virallisesti kun on lopetettu. Viikko 71, 29.6.2026. Viikon keskiarvo on ollut 80,4. Nyt tänään 19.7. niin kävin vaalla tossa, niin näytti 78,5. Eli kyllä se siitä vaan uusia oppia noudattaen, niin alaspäin menee koko ajan. Viikko 1 navan kohdalta 101 senttiä. Tänään otettuna 9.7. 81 senttiä. Kyllä sillä on muutosta tapahtunut. Mä laitan ennen ja jälkeen kuvat tähän johonkin kohtaan ruutua ja teen pienen pyörähyksen vielä tähän loppuun, että miltä nyt näyttää. Ei mitään, kiitos Turusen Terolle ja Unique Physique Coachingille
suosittelen kyllä kaikille, keillä tämmönen vaikka samanlainen idea on mielessä kuin mulla, että pitäisi vähän elämäntaparemonttia tehdä ja saada niistä rutiineista eritoten kiinni. Se oli mulla se ykkösjuttu. Mä oon liikkunut kyllä nuorempana paljon, mutta ne rutiinit on jäänyt sitten aikuisiellä vähän vähemmälle. Tältäpä se nyt oikeastaan näyttää. Kissat rymisee tuolla. Mä tein sen pyörähyksen nyt ja vaikenen hetkeksi. Ja jos vertaa alkuviikon kuvaan, niin onhan se aika erilainen. Mut joo, mä lopetan tän nyt tähän. Mä en oikeastaan keksi mitään muuta sanottavaa enää. Että kaikki oikeastaan on sanottu, mitä on pitänytkin. Onko teille mitään sanottavaa vielä? Ei ollut. Joo. Ei siinä. Kaikille tsemppiä, mikäli olette samanlaisessa tilanteessa kuin minä, ja toivotan kaikille onnea ja menestystä.